Pelimestari TV-pariin. Tänään meillä on ajossa Yamariin Cross 64 Bowrider, eli Yamariinin niin alumiinirunkoisen cross-malliston uutuus, mikä esiteltiin Uivassa venemessuilla elokuun puolivälissä. Tämä 64 korvaa aiemman Cross 63 Bowriderin, eli on pikkasen isompi, pikkasen pidempi vene ja muutenkin tyyliltään nyt ihan selvää sukua Yamariin cross-malliston lippulaivalle 75BR:lle. Moottorina tässä paketissa on 150 hevosvoimainen Yamaha nelitahtikone, eli liikutaan tämän 64 tehosuosituksen ylärajalla, millä voidaan odottaa tuommoisia vähän yli 40 solmun huippunopeuksia. Ei muuta kuin lähdetään koittaa kyytton selkähaja, mutta tuossa edellä, niin lähdetään puskea sinne päin. Rimmi alhaalla, kaasu pohjaan. Kevyt liukukone, jos erottuu, nostaa vähän keulaa, mutta aika nopeasti menee kynnyksestä yli. Ruvetaan rimmaa konetta vähän ylös. Tuommoiseen plus kolme, 4000 kierrosta, 30 solmua vauhtia, 28 litraa kulutusta kulkee varsin kivasti, kivan tuntuisesti. Pientä kuoppaa, vanhaa mainikia, tuommoista 20-30 senttistä pyöreä kulmasta aaltoa tällä hetkellä alla. Aika vaivattoman tuntuinen 30 solmun matkavauhti päällä, ihan mieluisteille. Vedetään tästä perusmattomaudilta. Täys mutta kurketaan vähän, ettei ketään tule niskaa. Lähdetään vähän iisimmällä kaaroksella ensin liikenteeseen. Menee ihan nätisti. Sama toiseen suuntaan. Ei suurempia yllätyksiä siinäkään. Ihan passelin tuntunen, hyvin käteen istuvan tuntunen vene. Nyt kun alkulämmöt otettu, niin sitten katsotaan, mitä veneestä oikein nyt irtoaa kaiken kaikkiaan. Eli kaasupohja, rimpi ylös. Tapaan varsin onnistunut. Eli ajaus on tuo hyvä penkki tukeva, hyvä jalkatuki tuo pulpetin alla ja ratti tulee riittävän lähelle jotta niin tässä on hyvä istua ja pääsee tukevasti istumaan. Sen sijaan tässäkin tapauksessa tämä penkin offshore-asento niin ei ole kovinkaan hyvä. Eli tämä jää niin kovin pieneksi tämä istumaosa tähän päälle, että ja tämä niin helposti tippuu alas, että siinä olisi pientä parannettavaa. Avotilaa hallitsee tämä kookas sohva, mikä on istumun korkeiden selkänojien ansiosta mukava istuttava. Uutta tässä 64BR:ssä on edeltävänsä 63 verrattuna tämä Styrburin puolen sakara tätä U-sohvaa, mikä on itse asiassa klaffipenkki, eli jalat laittamalla tämä taittuu alas ja saadaan lisää lattiatilaa tähän avotilaan esimerkiksi kalastukseen tai mihin nyt sitten tarvitaan. Säilytystiloja tässä Yamariin Cross 64 VR:ssä on hyvin ja ennen kaikkea mikä on hyvä, niin ne kaikki säilytystilat on hyvin helposti käytettävissä. Luonnollisesti täällä peräsohvan alla on isot tilat ja lisätilaa löytyy myös sitten pulpettien alta ja tuolta keulapuolelta. Täällä perässä on nykytullin mukaan isokokoiset uimatasot, joten liikkuminen moottorikaivon ympärillä on helppoa. Lisävarusteena saatava todella massiivinen vesihiittokaari toimii myös hyvänä kädensijana veneeseen kuljettaessa. Huomaavaista on myös se, että täällä on valmiiksi askelpaikat sisälle veneeseen. 75BR:n tavoin tässä 64:ssä on kuomu piilotettu tuonne kuomutalliin ja myös nämä kuomun kaaret tämmöisen selkänoja pehmusteen alla. Ulkoisesti tämä on tietysti siisti ratkaisu ja tämä lisää huomattavasti istumamukavuutta tässä sohvalla nämä sivupehmusteet, mutta työvaiheita tuon kuomun saamiseksi esiin, niin tässä on nyt vähän enempi, koska sekä nämä sivutasot että
tää perän varsinainen puomutalli, niin joudutaan... Täällä on yhteensä 4 nepparia, jotka joudutaan avaamaan ennen kuin saadaan luukut auki ja sitten vasta nostetaan istet itse kuomo ylös. Pari poikkeuksellista detaljia, mitä tässä 64 VR:ssä on, mitkä ei tähän koko luokkaan yleensä vielä varsinaisesti kuulu, niin on tämmönen jykevä rosterin ikkunakehys. Yleensä käytetään tässä hinta- ja koko luokassa alumiinia. Ja toinen yksityiskohta, hyvä yksityiskohta, on tää aukeavan keskiruudun kitkajousistoppari. Eli normaalisti kun näitä aukeavia ruutuja kun availee, niin ne tuppaa kolahtelee tonne vasten tuulilleen tai muuta, mutta jamariin, niin sitä tänne on jousin ansiosta, niin pysähtyy aina nätisti tuohon aukeasentoon. Tää keulassa on tavanomaisen kiinteiden säilytystila, eli tän penkin alla olevan säilytystila sekä ton keulan köysiboksin lisäksi, niin on tämmönen irrotettava säilytystila laatikko, joka toimii penkkinä askelmana tai säilytystilana. Se on kahdella ruuvilla kiinni ja saa tarvittaessa otettua pois, jos tänne tarvitaan enempää tyhjää lattiatilaa.